Moro! Mä oon Tere Sammalahti ja tässä on mun totuudenmukaista ehdottoma oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Mä lupasin itselleni, että mä enää kommentoi näitä sosialistien ja kansallissosialistien välisiä kähinöitä, mutta eilen noussut kohu Töölön torilla järjestettävistä tapahtumista sai niin naurettavat mittasuhteet, että ei auta itkumarkkinoilla. Homma lähti käyntiin, kun Yle ja Hesari julkaisi äärimmäisen harhaanjohtavasti otsikoidut uutisensa siitä, kuinka äärioikeistolaisten aiheuttama turvallisuusuhka työntää lapsiperheiden tapahtuman pois Töölön torilta. Sosiaalisessa mediassa näkyvin vasemmistointelligentsia, eli kaikenkarvaiset koomikot, anarkistiprinsessat, muusikot ja vasemmistopoliitikot ryntäs hetkeäkään miettimättä näiden uutisten kimppun sellaisella lapsellisella riemulla, minkä vaan pörröset puput ja alpakat ja kansallissosialismi voi ihmisessä saada aikaan. Vasemmistopopulistien reaktiot tilanteeseen oli ennalta arvattavissa. Onhan näitä natsijahtajia käyty erityisesti itsenäisyyspäivän alla jo vuosien ajan. Näissä samoissa ihmisissä ei kuitenkaan herättänyt minkäänlaisia pettymyksen tunteita se, että 6.12. konserttiin järjestävän baarin omistajan autot poltettiin kohupäivän aamuna. Jos on huolissaan väkivallasta, niin pitäisi olla loogisesti huolissaan kaikesta väkivallasta. Ei vaan siitä väkivallasta, joka uhkaa itteen. Loogisesti lukutaidottomia poliitikkoja paljon surullisempaa on se, että median edustajista niin moni on selkeästi valinnut puolensa ja käyttää edustamansa toimituksen näkyvyyttä joko levittääkseen omaa ideologiansa tai muuten vaan sellaisella tavalla, joka murentaa uskoa neutraaliin tiedonvälitykseen. Erityisesti Hesarin nyt liitteen toimitus kunnostautui jälleen kerran unohtamalla journalistisen etiikan ja rääkymällä natsia täysin palkeen. Mikä on teidän mielestä sellaisen journalistin uskottavuus, kun kirkkain silmin kertoo, että ees 6.12 kulkuetta vastustavat väkivaltaiset antifasistit ei edusta mitään ääripäänä? Millaisella loogisella kuperkeikalla siellä Hesarin toimituksessa mahdetaan perustella se, että teidän median toimittaja ottaa näin avoimesti kantaa sen puolesta, että väkivalta hänen kanssaan erimielisiä kohtaan voidaan hyväksyä ja olla tuomitsematta? Jos katsotaan vaikka näitä Hesarin iltasanomia ja Ylen uutisia, niin jokaisen otsikko antaa ymmärtää, että äärimmäisen vaaralliseksi leimattu 6.12 soihtukulkue on nyt häikäilemättä ja vääryellä kiilannut lapset, alpakat ja pörröiset pupujussit pois Töölön torilta. Näin siis siitä huolimatta, että esimerkiksi Hesarin jutun leipätekstissä kerrotaan aivan selvästi, kuinka 6.12 kulkue on ilmoituksellaan varannut torin ennen muita. Samassa jutussa lainataan selvästi ylikomisario Seppo Kujalaa, joka kertoo, että turvallisuusuhan aiheuttaa nimenomaan 6.12 kulkuetta vastustavat mielenosoittajat, ei kulkueeseen osallistuvat ihmiset. Totuudenmukaisempi otsikko olisikin todennut, että lapset ja alpakat joutuu väistämään äärivasemmistolaisten väkivaltaa Töölössä. Ei siis ole olemassakaan mitään tällaista intelligentsian rummuttamaa tapausta, jossa äärioikeiston kätyreinä pahat poliisit pakottaa lapset, alpakat ja pörröiset pupuset väistämään väkivaltaisia natseja. Todellisuudessa kyse on siitä, että Töölön tori oli asianmukaisen protokollan mukaan varattu 6.12 kulkueelle, johon osallistuvia on aikaisempina vuosina esimerkiksi kivitetty radikaalivasemmistolaisten toimesta. Kenen käsitys oikeudenmukaisuudesta taipuu sellaisen tulkintaan, jonka mukaan rauhassa soihtukulkuen muodostavien ihmisten oikeutta kokoontua pitäisi rajoittaa siksi, että heidän kimppuunsa hyökätään väkivallaan? Jos tästä tapauksesta pöyristyneiden sosialistien syleilemät väkivaltaiset antifasistit, kommunistit, sosialistit ja muut radikalisoituneet ryhmät kykenis pidättäytymään väkivallasta edes itsenäisyyspäivänä, niin mä uskallan kyllä väittää, että Töölön torin laidalle olisi mahtunut myös pari lapsiperhettä alpakoina ja kaneineen. Tämän lapsiperhetapahtuman järjestäneet Töölön lapselliset kollektiivi ei ole yhdistysrekisterissä, ja sen kaikki sosiaalisen median tilit on perustettu vaan pari päivää ennen tätä kohua. Niinpä somessa spekuloitiin myös sillä, onko tapahtumansa järjestetty vaan kohun nostamiseksi, jotta poliitikot saatais mahti käskyllä peruuttaan 6.12 kulkua. Myös Ylen toimitus oli noterannut tällaisen vaihtoehdon haastatellessaan Töölön lapselliset puuhamiesoletettuja tätä uutisjuttua varten. Ja kieltämättä, mussakin kysymyksiä herättää se, että
Yksi alpakkatapahtuman järjestäjä on tämä Aleksi Pahkala, joka on järjestänyt myös perussuomalaisten kansallismielistä retoriikkaa vastaan järjestetyn Meillä on unelmatapahtuman sekä antirasistisen ja antifasistisen pelipoikki mielenosoituksen. Pahkala kielsi tienneensä, että 6.12 kulkue lähtee Töölöntorilta, mutta tätä väitettä on hieman vaikea uskoa ottaen huomioon, että hän on vuoden 2015 itsenäisyyspäivänä postannut Instagramiin kuvan Töölöntorilla kokoontuneesta porukasta. Pahkala on myös pernassi.fi-domainiomistaja, ja tätä kyseistä nettisivua on käytetty organisoimaan kansallissosialististen PVL:n ja SVL:n vastainen rahakeräys nimenomaan itsenäisyyspäivän alla ja liittyen just tähän 6.12 kulkueeseen. Oikeastaan se isoin syy epäillä moraalista vilppiä on se, että Töölön lapselliset on antaneet ensimmäisen tiedotteensa Töölöntorin tapahtuman peruuntumisesta maanantaina vartin yli 5 iltapäivällä. Ylen uutisjuttu on kuitenkin julkaistu jo pari tuntia aikaisemmin ja Hesarinkin juttu tuntia ennen tämän yhdistyksen omaa tiedotetta. Sanokaa vaikka foliohattu pääksi, mutta jos tapahtuman puuhamiehillä on kiireempi ottaa yhteyttä median edustajiin, kun tiedottaa tapahtumansa osallistujille, niin agenda saattaa ulospäin näyttää aika tarkoitushakuiselta. Mun mielestä on myös erikoista, että vaikka poliisi selkeästi ilmoitti turvallisuusuhan aiheutuvan 6.12 vastamielenosoitteista, ei Töölön lapsellisten tiedotteessa mainittu sanallakaan äärivasemmistolaisia, vaan siinä edelleen spekuloitiin monta riviä siitä, mikä sen turvallisuusuhan oikein mahtaa aiheuttaa. No, oli miten oli. Koko homma on mennyt täysin naurettavaksi molempien osapuolien suhteen. Ensinnäkin 6.12 kulkuen siirtämistä vaativat ei tunnu ymmärtävän, että millaiseen yhteiskuntaan nämä heidän vaatimukset meidät johtaa. Mitä jää jäljelle meidän oikeusvaltiosta, jos rauhallisesti sujuneita kulkueita tai mielenosoituksia lähdetään kieltämään, koska joku eri mieltä oleva uhkaa heitä väkivallalla? Intelligentsialle myös sellainen kysymys, että jos poliisi on teidän oman retoriikan mukaisesti persujen, kokoomuslaisten ja muiden mukaan äärioikeistolaisten voimien kätyyri, niin mitähän mahtaa tapahtua, jos poliisille annetaan oikeus mielivaltaisesti perua erilaisten tapahtumien lupia tällaisilla parin päivän varoajoilla? Esimerkiksi vappukulkuethan olisi helppo peruuttaa vain tekemällä netissä uhkauksia väkivallasta. Haluatteko te oikeasti, että hallinnolliset ja juridiset säännöt olisi eri ihmisille erilaiset? Luonehtisitteko te sellaista yhteiskuntaa tasa-arvoiseksi vai kenties fasistiseksi? Toisaalta, 6.12 kulkuen järjestäjille mä esittäisin sellaisen kysymyksen, että miksiköhän te luulette, että tää äärioikeistolais- ja natsileima seuraa teitä niin tiukasti? Se tuska saattaisi helpottaa, jos kulkuen järjestäjät ilmoittaisi selkeästi, että esimerkiksi PVL, SVL, Suomi Ensin liikkeen ja muiden äärijärjestöjen edustajat ei ole tervetulleita tähän kyseiseen tapahtumaan. Ette te heitä voi tietää estääkään, mutta mun mielestä suoraselkäinen kannanotto veisi teidän tapahtumalta aika paljon sitä varjoa, jonka sen alkuperäiset puuhamiehet erilaisista äärijärjestöistä sille langettaa. No, mä en itse aio osallistua 6.12 kulkueeseen sen kansallissosialistisen ja hieman putinistisen alavireen takia, vaikka on ihan erikseen mukaankin pyydetty. Eipä sillä, että mä olisin myöskään lähdössä näette oikein mielisten mukaan ketään kivittämäänkään. Oli miten oli. Suomi on vapaa demokratia, ja sen tulee taata yhtäläiset oikeudet kaikille kansalaisille ja järjestöille. Siksi tällaisia kulkueita ei tule siirtää vaan siksi, että joku keksi valjastaa lapset, alpakat ja pupuset vetämään omaa agendansa vankkureita. Mä yritän käydä näitä ääriajatuksia vastaan ihan argumenteilla, ja mä toivon, että myös se meitä tolkun ihmisiä niin ankarasti kritisoiva vasemmistointelligentsia joskus kokeilisi tätä samaa keinoa. Jos te taas valitsette populismin, valheiden ja väkivallan tien, niin te ette ole ainakaan mun silmissä muita ääriliikkeitä parempia. Mä uskallan nimittäin aivan kirkkaan silmin väittää, että fasismia ja totalitarismia vastaan ei voi tehokkaasti taistella fasisteille ja totalitaristeille leimallisilla keinoilla, kuten valheellisella propagandalla ja väkivallalla. En mä halua Suomeen sen enempää kansallissosialismia, kommunismia tai mitään muutakaan radikaalia vasemmistoaatetta. Etkä todennäköisesti halua sinäkään, jos vapauksias yhtään arvostat. Maan linjaltaan!